Terve vaan. Ja tämän kasetin tämä puoli alkaa tarinalla Mäkisestä ja Honkakummusta, jotka tapaavat vuosien jälkeen. Mäkinen työskenteli pankissa ja Honkakumpu teatterin tiedotussihteerinä. Etkö sinä voisi järjestää minulle paria lippua illan näytökseen, Mäkinen kysyi. Sinähän työskentelet teatterissa. Kyllä, se järjestyy, Honkakumpu tuumi. Ja ehkä sinä, joka olet pankissa, voit toimittaa minulle ylimääräisen 500. Maalaisisäntä oli emäntineen käymässä kaupungissa. He sattuivat suureen tavarataloon, jossa isäntä ensimmäisen kerran eläessään näki hissin. Hissi nousi parhaillaan ylöspäin ja siinä oli hissipojan lisäksi vanhahko naishenkilö. Hetkisen kuluttua hissi tuli taas alas ja nyt siinä oli nuori viehättävä neitonen. Isäntä katseli tyttölasta silmät hämmästyksestä suurina, mutta meni sitten hissipojan luokse ja kuiskasi. Tämä tuntuu hienolta keksinnöltä. Paljonko maksaa, jos sinä käytät minunkin vaimoni tuolla yläkerrassa? Englantilainen amiraali Nelson oli lippulaivansa kannella, kun tähystäjä huusi korkealta mastosta. Espanjalainen vihollislaiva näkyvissä. Täysi taisteluhälytys, Nelson komensi ja pyysi sitten luokseen adjutanttinsa. Tuokaa minulle minun punainen paitani. Miksi, herra amiraali? Adjutantti hämmästeli. Taistelun tuoksinassa minun voi osua vihollisen luoti ja silloin minusta valuu verta, Nelson selitti. Mutta kun minulla on punainen paita ylläni, miehistö ei huomaa minun haavoittuneen ja niin taistelumoraali ei laske. Tehtiin, kuten Nelson halusi, ja taistelu voitettiin. Seuraavana päivänä tähystäjä huusi jälleen maston huipusta. 100 espanjalaista vihollislaivaa näkyvissä. Täysi taisteluhälytys, Nelson taas komensi ja pyysi adjutanttinsa luokseen. Ja tuokaa minulle minun ruskeat housuni. Riihimäkeläinen ratavartija tapaa ilta myöhällä miehen makaamasta kiskoilla keskellä ratapihaa. Mitä te siinä teette, ratavartija ihmettelee. Antakaa minun olla tässä, mies pyytää. Olen väsynyt elämään ja odottelen vain Tampereen junaa, jotta pääsisin hengestäni. Vai Tampereen junaa, ratavartija tuumii. Sitten teidän kyllä pitää siirtyä seuraavalle raiteelle. Tästä menee nimittäin Kouvolan juna. Sattui sitten, että nunna kuoli ja joutui erehdyksessä helvettiin. Hän soitti heti Pietarille, joka lupasi järjestää asian. Mutta kului päivä ja Pietari unohti asian. Seuraavan päivän iltana hän sai tuskastuneen puhelinsoiton alakerrasta. Täällä on taas sisar Elisabeth, hätääntynyt naisääni sanoi. Olkaa hyvä ja järjestäkää minut heti pois täältä. Täällä on määrä pitää tänä iltana seksiorgiat. Pietari lupasi taas järjestää asian, mutta kiireissään unohti sen toistamiseen. Kolmantena aamuna hänen puhelimensa taas soi. Terve vanha pukki, nunna sanoi. Ellu täällä taas. Älä kuule, ota turhia murheita, kyllä se tästä lähtee. Beirutin valtauksen jälkeen israelilainen sotilas kävelee kaupungin kadulla ja lähestyy jäätelökauppiasta. Tullessaan kojun viereen hän närkästyksekseen huomaa kyltin. En myy jäätelyä juutalaisille. Mutta minähän tunnen sinut, sotilas sanoo myyjälle. Sinähän olet itsekin juutalainen, Ariel Kirschestein, etkö olekin. Etkö sinä yhtään häpeä kieltäytyessäsi myymästä jäätelyä juutalaisille? Ariel vilkaisee ympärilleen ja vastaa kuiskaamalla toisesta suupielestään. Et varmaankaan ole vielä maistanut tätä jäätelyä. James! James! Kreivi karjuu. Nopeasti tänne konjakkia, kreivitar on pyörtynyt. Kyllä, herra kreivi, hovimestari vastaa. Entä mitä minä tuon kreivittärelle?
Vankilan johtaja haastatteli uusia vankeja. Minkä takia te olette joutunut tänne, hän kysyi ensimmäiseltä. Ajoin autolla liian lujaa, tämä vastasi. Entä te, johtaja kysyi toiselta. Ajoin autolla liian hitaasti. Hitaasti, johtaja oli ymmällään. Niin, vanki vakuutti. Auto oli nimittäin varastettu ja poliisit saivat kiinni. Pitäjän lehden reporteri haastatteli eläkkeelle siirtyvää pitäjän nimismiestä. Minkälaiset rikokset ovat olleet mielenkiintoisimpia selvitettäviä, toimittaja kysyi. No, väkisin makaamiset tietysti, vallesmanni vastasi. Miksi? Reporteri ihmetteli. Niitä on ollut niin mukava rekonstruoida, nimismies hymyili. Jokisenvaari ajoi eräänä päivänä kaupunkiin asti alkoon viinaa ostamaan. Kotiin hän kuitenkin tuli tyhjin käsin ja kertoi vaimolleen. Minä olin jo ostanut 2 pulloa viinaa, kun minä vasta tulin ajatelleeksi, että meillä päin tiet ovat niin kehnot, että pullot voivat mennä rikki. Niinpä minä menin puistoon ja join ne molemmat pullot jo kaupungissa. Ja hyvä olikin, että join. Kotimatkalla ajoin ojaan ainakin 7 kertaa. Kupiaisen pariskunta oli ollut risteilyllä, jolloin ystävätär sitten kysyi, minkälainen tämä Itämeren risteily oli. Ihan tavallinen, rouva Kupiainen vastaa. Ensimmäiset päivät menivät rauhallisesti, mutta sitten alkoi tulla niin kovaa, että oli sidottava pena kiinni baarituoliin. Olitko sinä laskuvarjojoukoissa, kun suoritit asevelvollisuuttasi? Parturi kysyy leikatessaan tuollaisen hipin todella mahtavaa tukkaa. Olin, hippi mutisee. Miten niin? Minä löysin täältä juuri sinipunaisen baskerin, parturi selittää. Putkiasentaja kuoli ja joutui taivaan portilla tavan mukaan Pyhän Pietarin kuulusteluun. Onko sinulla mitään valittamista, Pietari Leppoisen keskustelun lopuksi kysäisi. Hiukan minä olen ihmetellyt sitä, miksi sinä kutsuit minut näin nuorena luoksesi, putkiasentaja sanoi. Enhän minä ole vasta kuin 37-vuotias. Pietari katsahti edessään oleviin papereihinsa ja kohotti hämmästyneen katseensa. Mutta minulla on tässä jäljennökset sinun asiakkaillesi lähettämistä laskuista. Niihin merkittyjen tuntien mukaan sinä olet jo 102-vuotias. Maanviljelijä Virolainen on mies, jonka onnistuu keksiä valittamisen aihe joka asiasta. Milloin sataa liian paljon, milloin on liian kuivaa. Milloin taas ei ole tarpeeksi hyönteisiä, milloin niitäkin on liikaa. Ja kuten muistetaan, toissa vuonna tuli ennätyshyvä sato joka suhteessa. Ja niin naapurit arvelivat, että vihdoinkin Virolaisen isäntä saatiin sanattomaksi. Sadonkorjuun jälkeen koko joukko kokoontui Virolaisen luokse. Näin hyvää satovuotta ei ole tällä vuosisadalla vielä ollut. Se sinunkin täytyy myöntää, joku isännistä aloitti. Niin kyllä, Virolainen vastasi ja kaiveli nenäänsä, mutta maaperä kyllä köyhtyy tällaisella menolla. Miesporukka kaivoi rakennustyömaalla kuoppaa, kun insinööri saapui paikalle. Vihaisena insinööri karjaisi, mitä helvettiä te siihen oikein kaivatte? Tämän kuopan seinämät sortuivat juuri äsken, joku miehistä selitti. Sortuivat. Mitä mestari siihen sanoi? Emme me ole vielä keskustelleet hänen kanssaan. No miksi ette? No me yritämme kaivaa hänet ensin esille, kuului vastaus. Suomalainen reppufirman työntekijä oli Norjassa. Vapaapäivänään Bergenissä hän asteli ravintolaan ja tilasi ruokalistan. Hämmästyksekseen mies huomasi, että listalla oli peräti 19 eri ruokalajia, joissa aineksina oli käytetty turskaa eri muodossa. Oli turskakeittoa, turskapullia, turskalaatikkoa ja niin edelleen.
mutta ruokalistan viimeinen laji olisi paketti jauhelihakastikkeen kerran. Eikö tämä ruokalista ole nyt hiukkasen omituinen, suomalainen kysyi tarjoilijalta. Kyllä se on, tarjoilija myönsi, mutta meillä on parhaillaan italialainen viikko. Täti kulki aikaisin aamulla kadulla ja huomasi hämmästyksekseen pikkukallen ulkona leikkimässä. Oletko sinä jo hereillä, täti ihmetteli. Me olemme kaikki jo hereillä, Kalle selitti, paitsi isä, joka on töissä. Sitten tapahtui, että Aasi näki Saabin ja sanoi, terve auto. Terve vaan, Aasi, Saab vastasi. Aasi alkoi itkeä, jolloin Saab kysyi, miksi sinä itket? Kun minä sanoin sinua autoksi, niin olisit sinäkin voinut sanoa minua edes hevoseksi, Aasi nyyhki. Laihian isoimman talon isäntä putosi navetassa puuhaillessaan virtsakaivoon. Nähdessään isännän kaulaansa myöten nesteessä, piika aikoi lähteä hakemaan pellulta väkeä avuksi. Isäntä ei kuitenkaan ajatus miellyttänyt. Parempi vaan odotella, isäntä sanoi. Tunnin päästä ne tuloo kuitenkin puoliselle. Äiti, nyt me leikimme apinoita Korkeasaaressa, Liisa selitti innostuneena. Ja sinäkin olet leikissä mukana. Jaha, äiti tuumi, mitä minun pitää tehdä? No sinä olet se täti, joka antaa apinoille karamelleja. Koskinen makasi kuolinvuoteellaan ja päätti hiukan keventää omaa tuntoaan. Niinpä hän kääntyi vaimonsa puoleen ja sanoi, rakas Maija, muistatko sinä, kun minulla oli se johtokunnan kokous viime viikolla? Maija nyökkää. Niin katsos, Koskinen selittää, minä itse asiassa en mennytkään johtokunnan kokoukseen. Minulla oli eräs tapaaminen erään naisen kanssa. Ja Maija nyökkää taas. Minä tiedän, hän sitten kuiskaa. Ja siksi juuri minä laitoinkin myrkkyä sinun ruokaasi. Miksi sinä näytät niin surulliselta, joku kaveri kysyi Jormalta lähiökuppilassa. Anja ja minä riitelimme ja Anja sanoi, että hän puhu minulle viikkoon, Jorma selitti. No mitä sinä sitten murehdit? Eikö sinun kannattaisi olla iloinen? Niin, mutta kun tänään on se viikon viimeinen päivä. Maanviljelijän lato paloi ja maanviljelijä oli mielissään, sillä hän oli selvästi ylivakuuttanut latonsa. Varsin tyytyväisenä hän ajoi kaupunkiin noutaakseen vakuutusliikkeestä pienehkön omaisuuden. Ei teidän latonne ollut niin arvokas, vakuutusasiamies sanoi maanviljelijän pettymykseksi. Me emme maksa teille mitään, vaan rakennamme tilalle aivan samanlaisen. No onpa teillä ihmeelliset liikemiestavat, maanviljelijä raivosi. Minä sanon välittömästi irti vaimoni henkivakuutuksen. Vuorineuvos Lassilan arvostaan tietoinen poika saapui kulmille uudella autollaan ja kaverit kerääntyivät ympärille sitä ihailemaan. Kädellään huitaisten auton omistaja kuittasi tilanteen. Ei tässä mitään ihmeellistä ole. Minä sain tämän ylioppilaskirjoitusten takia. Mutta minä olisin saanut urheilumallin, jos minä olisin läpäissyt ne. Kun minä menen elokuviin, niin minä haluan nähdä rauhallista viihdettä, Ransu kertoo. Minä en välitä yhtään seksistä, rikoksesta tai väkivallasta.
No mikset välitä, joku kysyi. Minä saan niistä aivan tarpeekseni jo kotona. Tohtori, minä kärsin unettomuudesta, eivätkä edes unilääkkeet auta, mies valitti. Mitähän jos minä määräisin teille potenssilääkettä, lääkäri kysyi. No miten se auttaa unettomuuteen? No ei se siihen autakaan, mutta sen avulla on mukavampi valvoa. Johtaja makaa väsyneenä, mutta onnellisena vuoteessaan silmäilen sihteeriään, jolla on pelkkä turkki yllään ja joka katselee itseään peilistä. Yhtäkkiä sihteeri sanoo, tämä on sitten ihana turkki, Erkki. Jaksaisitko sinä, jos minä kiittäisin sinua vielä kerran tästä? Poliitikko kuoli ja henki siirtyi ruumiista toiseen olotilaan. Kun poliitikko muodonvaihdoksen jälkeen taas kykeni katselemaan ympärilleen, hän huomasi yllätyksekseen eduskuntatalon näköisen rakennuksen, jota ympäröi korkea muuri. Poliitikko asteli muurissa olevan portin luokse. En tiennytkään, että taivas on aivan meidän eduskuntatalomme näköinen, poliitikko asteli muurissa olevan portin luokse ja hyrisi mielihyvästä portinvartijalle. Ei tämä ole taivas, kuului vasta. Eduskunnan viisas kansanedustaja oli komennettu maanpuolustuskurssille. Mukana oli myös suuren tyylin johtaja, joka muutaman tunnin kuluttua kyllästyi hallinnollisiin asioihin. Onko sotaa koskaan voitettu tällaisella byrokratialla, johtaja purki kiukkuaan. Taistelukoulutusta meidän pitäisi saada. Jos minulle esimerkiksi annettaisiin kivääri, niin tuskin tietäisin kummalla päällä tähtäisin ja kummalla ampuisin. Jolloin kurssia johtava Eversti totesi rauhallisesti, teittepä te niin tai näin, niin kummassakin tapauksessa tekisitte isänmaalle palveluksen. Tukholmalainen nuoripari oli viettämässä kuheruskuukauttaan ja eräänä iltana nuorikko pari ryyppyä otettuaan tunnusti. Kultaseni, minun on kerrottava sinulle eräs asia. Elämässäni on ollut mies ennen sinua. Kumpikaan ei puhunut mitään pitkään aikaan, mutta sitten myös nuoren aviomiehen oli tunnustettava. Jos totta puhutaan, niin minulla myös. Kaksi ruotsalaista poikaystävää käveli käsi kädessä kadulla, kun kirkonovi avautui ja esiin tuli onnellinen aviopari. Mitä sinä tuosta tuumit? Sven kysyi ystävältään. Enpä oikein tiedä, Jöran vastasi. Minusta tuntuu, etteivät tuollaiset seka-avioliitot ole oikein kestäviä. Perheen tytär oli tavannut komean nuorukaisen ja poika vietti ensimmäistä iltaa tyttären kotiin kutsuttuna. Vanhemmat istuskelivat toisessa huoneessa televisiota katsellen ja vaimo lausahti lopulta, kello tulee 11, pitäisikö meidän kehottaa sitä uutta kaveria lähtemään? Ei sentään, isä vastasi. Muistelehan itse, mitä me teemme tuossa iässä. Seurasi hetken hiljaisuus. Sitten isä yhtäkkiä säntäsi pystyyn ja perkele, hän karjaisi, uloshan se sälli on ajettava.
Reino ja Aapeli istuivat iltapäiväkaljalla niitä näitä jutellen, kun Reino kesken kaiken jäi kauhistuneena tuijottamaan ovelle. Voi yhden kerran, vaimoni ja rakastajattarini tulevat juuri yhdessä sisälle. Aapeli kääntyi katsomaan ja Kalpeni myös. Saamari, saamari, veit sanat suustani. Kuopion torilla myytiin tuoreita muikkuja. Herrasväenrouva saapui myyntipöydän ääreen, puristeli ja haisteli kaloja sekä sanoi sitten myyjälle. Nämä ovat tavattoman pehmeitä nämä teidän muikkunne. Kulkaahan nyt, hyvä rouva myyjä, vastasi. Näissä Savon muikussa ei ole sitä lihkoa, joka puristelemalla kovenoo. Ravintolassa istui iloinen seurue ja palomies Nieminen oli juuri kertomassa mehevää tarinaa, kun ulkoa kuului paloautojen sireenien voimakasta ulvontaa. Nieminen keskeytti juttunsa kuin seinään, heitti setelin pöytään ja valmistautui lähtemään. Siellä pojat nyt menevät ja niin menen minäkin, Nieminen tuumi. Mutta Jorma, etän sinä ole tänään työvuorossa, joku samassa muisti. En olekaan, mutta Mirjamin mies on. Vanha Issakainen makasi viimeisillään yksinäisessä mökissään metsän keskellä. Ruustinna kuuli kerrottavan Issakaisesta ja päätti viedä kuolevalle muutamia lohdutuksen sanoja. Issakainen makasi huonona sängyssään ja kuunteli vaieten, kun Ruustinna pitkään puhui kauniita asioita. Kun Ruustinna oli sanottavansa sanonut ja oli jo lähdössä, Issakainen yritti sanoa jotakin. Olisiko Issakaisella jokin erityistoivomus, Ruustinna kysyi. Jotakin, jossa minä kenties voisin auttaa. Kyllä, Issakainen huohotti. Minulla on jo kauan ollut kaksi toivetta, jotka eivät ole koskaan toteutuneet. Minä haluaisin nähdä alastoman naisen ja veturin. Ruustinna oli luontaisen häveliäs nainen, mutta nähdessään toisen olevan kuoleman kielissä, hän rohkaisi luontonsa ja päätti yrittää auttaa Issakaista. Niinpä hän siirtyi keittiöön, riisui siellä vaatteensa ja palasi sitten ilman rihman kiertämään Issakaisen luo. Nähdessään Ruustinan palaavan, vanhan miehen silmät levisivät ja autuas ilme levisi hänen kasvoilleen. Vihdoinkin, vanha mies huohotti. Vihdoinkin, veturi! Tuomarilla oli oikeudessa meneillään varsin visainen juttu. Niinpä hän katsoi parhaaksi ottaa asian puheeksi hiukan kokeneemman kollegansa kanssa eräällä tauolla. Mitä sinun mielestäsi pitäisi antaa 60-vuotiaalle ammattimaiselle ilotytölle, tuomari kysyi. Jaa, toinen alkoi miettiä. Ei missään tapauksessa ainakaan enempää kuin 50. Kemissä pidettiin keväällä hiihtokauden viimeiset kilpailut. Paljon yleisöä oli tullut seuraamaan paikallista kuuluisuutta Masaa, joka kaikkien suureksi riemuksi tulikin sitten toiseksi. Toiseen palkintoon liittyy, että sinä saat puristaa täällä kirjoilla olevan ja sattumalta käymään tulleen ulkoministeri Paavo Väyrysen kättä, kilpailujen johtaja selitti Masalle. Voi helskutti, tuumi Masa, joka oli kaikkea muuta kuin Väyrysen kannattaja. Enkö minä saisi sen sijaan potkaista hän? Se kuuluu ensimmäiseen palkintoon, kilpailupäällikkö selitti.
Mauno Koivisto on valittu Suomen presidentiksi, Pikkukalle selitti tohkeissaan opettajalle presidentinvaalia seuraavana päivänä. Vedetäänkö lippu koulun salkoon? No ei tämä nyt niin suuri juhla ole, kepulainen opettaja tuumi. No vedetään sitten vaikka puolitankoon, Kalle ehdotti. Pikkukalle oli kertonut kotona, että hän halusi isona tulla kenraaliksi. Seuraavana aamuna hän ei kuitenkaan osannut itse napittaa sepalustaan, jolloin äiti sai aiheen hiukan kiusata. Mikäs kenraali se sellainen on, joka ei osaa itse napittaa housujaan, äiti sanoi. Kyllä siellä armeijassa varmasti on lottia, Pikkukalle luottavaisesti vastasi. Aina kun minä lähden töihin aamulla, niin minä taputan vaimoani takamuksille ja hänen takamuksensa tärisee vielä, kun palaan töistä, kaveri kertoi toiselle. Älä, onko sinulla niin lihava vaimo, toinen kysyi. Ei, vaan minulla on niin lyhyt työpäivä. Kerrotaan, että Gorbatšov olisi herännyt eräänä aamuna hirvittävän painajaisuuden jälkeen. Hikeä valui ja vapisten hän kertoi vaimolleen. Minä uneksin, että koko maailma oli muuttunut kommunistiseksi. Mutta sehän oli miellyttävä uni, vaimo sanoi. No niin, tietysti Gorbatšov ärähti. Mutta oletko ajatellut, kuka meille silloin myisi vehnää?